suhteellisen hyvää torstaita. Suhteellisen hyvää torstaita. Turpa kiinni. Tänään on luvassa FIFA-video. Kyllä. Mä tiedän, että tää välttämättä kaikki ei kiinnosta, mutta ehkä kuitenkin aika monta ihmistä. Niin, tykkää tästä videosta, jos sä haluut nähdä lisää FIFA-videoita. Ja heitä dislikea, jos et sä halu nähdä FIFA-videoa. Niin niinhän me sitten saadaan selville, että halutaanko vai ei. Me laitettiin tohon kaksi videoa sitten laitettiin semmonen, että tykätyin kommentti. Niin me ollaan puetaan sen väriset vaatteet seuraava video. No tietenkään seuraava video ei puettu, koska me oltiin lähes varmaan ne risteilyksi. Joo, niin. Niin. Tästä seuraava video on läpinäkyvässä vaatteessa, eli ei vaatteita. Tai läpinäkyvillä vaatteilla. Tai läpinäkyvillä joku muovipussi, joo. Homman nimi on se, että me nyt tsekataan läpi, milloin tää FIFA 18 on. Tässä on tosiaan, täällä on tullut tämmöset uudet daily objectives jutut, että täällä on tämmösiä viisi asiaa periaatteessa, mitä sä voit päivästä ja sitten saat niistä tietyn bonuksen. Squad Battles, mä en oo ehtinyt vetää vielä yhtään, Joona voi kertoa teille vähän lisää tästä. Elikkä, mäkään tiedä kauheasti, mutta Squad Battles niin se on se, että tossa on tämmösiä haasteita, mitä, mikä on community-sana suomeksi? No, community. No, on tehnyt tämmösiä joukkueita. Tässä näkyy näitä ratingit tähdillä ja sitten mikä se kemia on. Ja tota noin, niin tässä on siis tarkoitus pelata mahdollisimman vaikealla vaikeustasolla offline vastustaja vastaan, eli botteja. Ja tota noin, niin mitä enemmän pisteitä saat sen, niin sen... Mitä vaikeampi vastustaja, sen enemmän pisteet sä saat. Kyllä. Mitä enemmän pisteet sulla on, niin sen paremman rankin sä saat. Ja mitä paremman rankin sä saat, sen paremman rewardin sä saat. Ja ihan hyvä. Joo. Anteeksi. Oikeesti ei pystynytkään pelaa co-opia tuolla online seasonissa, niin me nyt päätettiin ottaa yksi tommonen pikainen kick-offi. Mä otan PSG. No. Yllätys se jotenkin. No, tai Juventuksen. Niinku nää. No ei hitto. Dipaa varmasti tekee. No niin. Joo. Se ei vaan. Puff. Areola. Aivan. Joo. Ja pilkku. Eihän tuo... Mä puskin sitä palloa. Toi tota ei lasketa muuta, jos tässä tulee maali. Shit. Oh! Oho! Aivan sai tehty vielä. Voi rotta. Oli kyllä aika epäreilu pilkku. No ai. Ei sanakaan. Ei sanakaan. Hyvä. Just noita. Noi on niitä. Kaunista kauraa. Okei. Okay. Oi vittu. 4-0. Oh. Mä en tiedä, haluuks mä, et sä pelaat yhtään draft-peliä. Joo. Sä oot noin shaisee. Otetaan. Niin, nyt potentiaali. Let's do this shit. Okei. Otetaanko pale? Joo. Sen verran hyvä setti oli eilen. Joo, totta. Se on törkeä hieno maali. Ja taas tohon isku. Aha, koira haussu saa. No mä... Lilli! No on komeesta. Otetaan tää. Otetaan pare. Otetaan pare. Joo. Se on kuitenkin. No nyt mennä tohon. Tästä näin nyt sit joku... Kamero on just sen tää. Mulla on itellä varmasti. Ei, mutta se on seriaa, sori. Joo, kamera. Se on kamera, hyvä. Se siinä on. Tuo nyt toi Ronaldo. Se on selvä, se on jo. Neymar. Okei, no Neymar käy ihan hyvin. Luultavasti joku Serie A-tyyppi sinne. Vai otetaan me tuon Ranskan liigaan, jos tuohon tulee PSG. Ei Serie A, kun siis Ranska, siis tämä meinasi. No se on tää. Joo, tää on. Evra on muutenkin aika hyvä. Evra on ihan hyvä. Pysy alhaan. Tuohon nyt maaliin sit joku La Liga. Tai Ryan Kassi, joo ihan jees. Se on kyllä... Aja asias. Joo. Sitten raita. Karvajalka. Varane. Erittäin hyvä. Joo. No juu, ei tosiaan. Ei, turha pelaaja. Sane on kyllä tämän pelin paras pelaaja. Oikeesti? Joo, ihan hullu. Otetaan sitä. Ota vaan. Ihan sairas. No niin, Jontu FC, taitaa olla suomalainen äijä. Tota noin flowlla, että jos sä teet maali, sä saat jatkaa, jos sä päästät maali, sä et saa jatkaa. Tehdään juuri näin. Onko tää nyt hyvä pelaaja vai huono pelaaja? En osaa sanoa. Okei, okay. Oi. Paitsi. Ota koira syli. Kun mulla oli niin hyvä startti vielä tähän. Mulla on 2. Tää draftikin alkoi oikein mallikkaasti. Jes, tästä tulee
Niin siis tosiaan eihän me olla niinku hyviä tässä Fifassa. Me vaan haluttiin tehdä tää video, kun tää on niin trendi nyt. Mä haluan tehdä nyt meidän kolmeen. No niin. Mennään katsoa mitä tonne ruokasi täällä kuuluu. Noniin. Noniin. Amazing. Mä nousen taas. Mä tasoitan tän paskan vielä. Tee se. Ja me nous. Ja sit mennään. Mennään. Tee se. Jos et sä nyt tee mä tapaat. Totta kai mä teen tästä. Nice. Nice. Let's get it. Let's get it. Let's get it. Let's get it. Kiitos. Mä en tiedä, haluuks mä, että sä pelaat yhtään draft-peliä. Joo. Sä oot noin shaisee. Mä nyt pala, juokse. On se! Joo! Nois! No. Ja sitä. Vahva start. Smash. Unbelievable! Se meni just... Mä voitettiin. No niin, mennään tokaan kanssa. Sehän vähän pääs. Ei pääs. Nois sove. Ei! Oot tosissaan. Oot tosissaan. Okei. I can feel the... Oi. Oi voi, mitä? Unbelievable. Ronaldo. Nice. Unbelievable! Oi! Oli hieno maali muuten. Joo. Voi helppi. Se on Matip. Se on se toppari. Oi voi. Älä jaksa! Ai vittu. Joo. Sieltä clearance ja... Jahas. Et sä sit kauheesti pidemmälle sitä sanoa. Tule enää nähdä yhtään. On aika hieno maali. Kysymys kuuluu, mihin tai maali vai? Säätyy. Tää on hieno maali. Sanoin sen ennen kuin mitä ehtiäs tapahtuu, koska jos Ronaldo pääsee tohon, se on silloin verkossa. Mut on... No siitähän tuli ensimmäinen. No hopla. Puskenut. Jeesus. Anta leo. Rage, kiitos. Rage. Huude tolle. Mä pistän tän takin päälle, jos mä pääsen lähteä kotiin tästä. Joo, tässä. Joo, paitsi. Noniin. Hei, kiitos, että katsoit videon. Tosiaan me sanottiin tossa alussa noita tykkäysjuttuja näitä, että tehdäänkö me uudestaan. Mä otan ton muistikortin tosta. Joo. Tilaa kanava, please. Joo, mennään, mistä mä saan pois. Mä otan tosta. No niin, nähdään.